Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taitorin. Näittekö minkä kaveri iskee? Näittekö minkä kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja pelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sinne lätty kiinni. Vielä kerran ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen. On se sellainen. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran, katsokaa nyt, kiekko siihen ja sitten noin.